musta tuntuu, että mun TV:n jälkeen ei ole tapahtunut oikein mitään jännää. Paitsi sitten tuli viime syksynä Tubecon ja meillä oli yhtäkkiä Hartwall-areenalla yli 5000 nuorta. Tuli kiljuen sisään ja jonot oli Pasilan asemalle asti. Ja se on muuten hauska, kun nuori tulee areenalle Tubeconiin, niin se reaktio on tosiaan tämmöinen niinku kiljuminen, vaikka mekään ei tietty, että mikä Tubeconista tulee, mutta eikä nuoretkaan tiennyt, mihin ne on tulossa, mutta suurella intohimolla sinne pamahettiin sitten sisään. Tubettaminen, se on niin kuin YouTubeen sisältöä lataava nuori, joka usein katsoo maailmaa esimerkiksi jonkun harrastuksen kautta. Siellä on valtava valikoima, kaiken maailman genrejä, blogaajat ja pelaajat on isoimmat, mutta sitten se levähtää erilaisiin harrastuksiin. Hevoset on kova juttu ja trampoliinit ja skuutit ja My Little Pet Shop ja siellä on niinku valtava valikoima sit kaikkea. Ja mikä se merkitys nuorelle on, niin se on jaettu kokemus jostain asiasta, johon suhtautuu intohimoisesti. Ja näiden nuorten, kun niiden kanssa me tehdään paljon duunia ja jutellaan, niin lähes kaikkien unelma on, että jonain päivänä saisi elantonsa siitä pienestä alkaneesta jostain tekemisestä, jolla voi olla yhtäkkiä yli 100 000 seuraajaa. Sä kerrot omasta elämästäsi himassa sohvan nurkalla. Ja se on aika makea ja tommonen orgaaninen uusi sukupolvikokemus. Ja aika vallankumouksellista meininkiä.